No, tässä Miika, Pokemon kouluttaja 95, tervehdys. Nyt käydään läpi Jukureiden ja Kärppien kauden toista kohtaamista läpi. Eli 4.11.2023. Niin, lähdetään tästä ensimmäisestä erästä liikkeelle. Eli Oliver Larsen 2 minuuttia. Korkea maila ajassa 0.23. Pekka Jormakka 1-0. Syöttäjänä Rasmus Korhonen ajassa 11.40. Ja Teemu Turunen, väkivaltaisuus 2 minuuttia ajassa 15.16. Martin Jandus 2 minuuttia kiinni pitäminen ajassa 22.33. Viktor Berglund, kampitus 2 minuuttia ajassa 27.03. Mihail Kovarčík 2 minuuttia koukkaaminen ajassa 32.46. Noel Gunler Gunler siirretyn rangaistuslaukaus huitominen Jukureille siis ajassa 36.37. Samassa ajassa rangaistuslaukaus Konsta Helenius ei maalia. Tommi Kivistö koukkaaminen 2 minuuttia ajassa 41.05. Joukkue rangaistus sama pelaaja Noel Gunler sijaiskärsijänä liian monta pelaajaa jäällä. Ajassa 50.22. Oskar Spatna kampitus ajassa 50 ja 39. Niklas Kokko, 2 minuuttia. Kampitus. Sijaiskärsijänä Noel Kunler. Ajassa 57.45. Niklas Kokko ulos. Ajassa 58.18. Niko Huhtanen tyhjää maaliin ylivoimalla. Ajassa 59.07. Joukkueen rangaistus Ville Heikkala. Sopimaton käytös tuomaristoa kohtaan ajassa samassa ajassa ja samassa ajassa Niklas Kokko sisään ja Marko Anttila poikittainen maila 2 minuuttia ajassa 59.15. Samassa ajassa Kasper Björkqvist 2 minuuttia syy poikittainen maila. Ja ottelu päättyy Jukureille 2-0. Ja taas. Niin, että tämä päättyy Jukureille 2-0 sitten. Niin kuin sanoin, niin kaverit laittaa vaan viesti, ei mitään muuta. Niin, tämä päättyy Jukureille ja nyt se on sitten maajoukkuetauko. Seuraavan kerran Jukureilla on peli Jyppiä vastaan 16.11. Silloin ollaan vieraissa Jypin vieraana ja sitten 18. päivä 11. Lukko tulee tänne vieraksi. Silloin sitten analysoidaan, onko Lukko oppinut läksynsä vai onko heillä taas hampaankolossa uusia temppuja meitä vastaan. Mutta siitä aiheesta sitten ensi viikolla. Mukavaa illanjatkoa kaikille. Morjens!